Morjesta. Tuli käytyä rakettitukussa ja mä ostin sieltä 2 pataa. Teki 52 euroa hintaa nämä rakettitukun tuotteet ja tästä näytön, mitä mä ostin. Tämmönen kuin nitropurkki. Tämmönen uutuuspata. Ei ollut viime vuonna mun mielestä. Sitten on tämmönen. Sitä on nyt vähän vaikea saada sieltä, mutta Fantastic. Tämmönen isompi pata. Ja tää oli 40. Ja tää oli 12, niin nää teki joku 40. Eiku 50. Vähän reilu 50. Tommoset. Tuli hommattua. Toivottavasti tää kamera ei nyt kierry millään lailla, mutta semmoset tuli hommattua, että enempää ei ollut oikein rahaa laittaa. Eikä nyt tää sillä lailla ehkä viitikko. Toikin on kyllä vähän mennyt toi, että okei, se, mä en tiedä liittyykö se näihin ilotulitteisiin, mutta tuntuu, että tuolla kaupassa niin kaikki kallistuu vaan ja kallistuu, että en tiedä mikä idea siinäkin taas on, että joku nakkipaketti maksaa femmaa ja siis jos haluaa kunnon nakkeja ostaa sen, mä ostin se supermarketista, niin no okei, ei vitosta, mutta sen Snellmanin nakkipaketin tosiaan, niin se oli 4,20, niin 90% lihaa, niin semmosen kun ostat, niin 4,20 joudut pulittaa. Kuvasinkin tästä samasta aiheesta tuolla videon, mutta kun siinä nyt sattui näkyy rekkamiehen hymy, niin mä sitten kuvan uudestaan, että en nyt halua sattuneesta syystä persettä nyt hupeen, mutta joo. Pääsi semmonen tossa käymään ja mä otan muutaman oluen tässä ja katon vielä rakettitukusta noin. Kestoajat noihin ja mun mielestä tää oli 41, eiku 40 jotain ja toi oli vähän lyhkäisempi. Viime vuonna mulla oli semmonen kuin Full HD ja siinä oli se 50 sekuntia kun se kesti. Se oli tosi hieno. Nyt on tää Fantastic ja nitropurkki. Ja semmoset ostokset ja joo. Siellä on Jaffaa ja yksi karhu ja justiin avasin tommosen kotselin. Muutaman tässä illan mittaan maistelen ja sitten tosiaan niin joo, siinä oli rakettiostokset ja vaikka vielä on nyt parit päivät ja yöt tässä, niin ampukaa varovasti raketteja. Joo. Mä ostin
otettiin noin tosiaan niin rakettitukusta. Mutta mä nyt lopettelen tällä erää, siinä oli mun ostokset ja... Nähtävästi on käynyt muutaman kerran varustelekassa. Sieltä on tullut aika paljon tavaraa ostettua. Nyt näkyy toi täystornikin hienosti, toi tietokone. On mä lähes ton pöydän korkunen. 4 laatikkoa, YKK, joo. Joo, niin tosiaan, niin ei tässä muuta. Se on. Moro.